Ainakin Simsin pumput, niissä ainakin... No tässä sitä vartenhan täällä ollaan. Tässä on aina... Vaikka niissä piti vaihtaa... Ei ne lähde mihinkään, kun niistä on hyvä leikkausmanööksi. Tuohonko suoraan kaataa vai onko täällä? Siihen vaan 7,5. Jos se... Sitä ei puta. Tuo iima auki sitten kanssa, niin helpompi. Voi nyt on vaaleanpunainen masto kyllä. Voi. Tullaan niitit mukana niissä. Näitä on kahdenlaisia, toisessa on tosiaan ne urat näissä ja tässä on tommonen tasainen. Tää kannattaa Vinssiin kytkyremonttia tässä keväällä. Tää kannattaa muistaa laittaa aina paikalleen. Joskus joku nimeltä mainistamatta on kasannut ne viimeisen päälle levyistä lunapäivä. Jumittaako tuo pooriakseli, tarviiko siihen laittaa mitään? Siihen voisi vähän vaikka kuparitahnoista. Ei tulla olapesta ole. On meillä varmaan tuolla kupari. Mä hittäisin verkon kytkimen tuohon vinssiin. Ei oo, se on kotona. Silloin ei laiteta siihen mitään, kun ei oo mukaan.